Kuka olet ja mitä teet ammatiksi? Minä olen Hännisen Timo Pohjois-Pohjanmaan liitosta. Minä olen projektipäällikkönä siellä kaistakäyttöä hankkeessa. Ja hankkeen tehtäviin kuuluu edistää täältä tietoliikenneyhteyksiä maaseutukunnissa. Ja myös sähköisiä palveluja toimia kanssa mukaan. Kuinka tärkeä on valokuituhanke Suomelle kautta kunnalle? Voisi sanoa näin, että ajatellaan kunnasta sillä lailla, että ensin, että se kunnan kehittymisen ja tulevaisuuden näkökulmasta, niin se on melkein tärkein yksittäinen kehittämistoimi, mitä kunta voi tällä hetkellä tehdä. Ja samalla tavalla myös valtakunnallisella tasolla, kun miettii, että mihin meidän palvelutuotanto ja palveluiden käyttäminen ja muu toiminta niin menee koko ajan enemmän ja enemmän sinne verkkoon, niin se on äärimmäisen tärkeää. Miten aiemmat työtehtäväsi ovat valmistaneet sinua valokuituhankkeen? No, mulla on operaattori taustaa muun muassa, että mä oon ollut operaattorilla töissä. Eli tietoliikenne ja ICT-asiat on kyllä tuttuja entuudestaan. Ja sitten mulla on myynti ja asiakaspalvelun tausta noin isossa kuvassa ajateltuna, niin kun tämähän on vaikuttamistyötä, mitä mä teen, niin on auttanut tosi paljon. Minkälaisten eri valokuituhankkeiden parissa olet työskennellyt? Mä oon aloittanut 2011 vuoden lopussa tässä hankkeessa työskentelyyn, niin tässä Pohjois-Pohjanmaan maakunnan alueella niin niitä on toistakymmentä hanketta nyt jo, jossa on ollut mukana alusta alkaen. Niin siellä on sitten eri vaiheissa olevia hankkeita tällä hetkellä, että siellä on jo valmiiksi katsottuja ja vielä keskeisiä sitten näitä valmisteluhankkeita, mitä esimerkiksi tässä Lakeiden puolella tehdään. Onko valokuituhankkeen markkinoiminen ihmisille haastavaa? On. Haluatko ottaa laajennan vastausta? Joo, voi laajentaa. Miten? Joo, eli se oikeastaan juontaa siitä, että käyttäjät ja normaali kuluttaja-asiakkaat niin oikeastaan mieltää nämä asiat tai teknologiat samaksi asiaksi, kun vaan se nettiyhteys toimii. Eli kukaan ei kovinkaan monesti ajattele, että millä teknologialla sitä yhteyttä nyt käytetään ja näin päin pois. Mutta nyt kun sitten yritetään perustella sitä se valokuidun tarpeellisuutta ja merkityksellisyyttä siis myös kuluttaja-asiakkaidenkin netin käyttämiseen, niin se on kovin haastavaa, kun ihmiset luulee, että nämä mobiili, mitä verkosta tulee, kännykällä käytetään, niin mobiiliyhteydet on sama asia. Ja se ei todellakaan niin ole, vaan se, että se valokuitu on siellä kaiken tietoliikenteen pohjalla, perustana, kivijalkana. Myös nämä mobiiliyhteydet tarvitsevat valokuituyhteyksiä. Ja kun me myös kuluttaja-asiakkaana tulevaisuudessa tullaan tarvitteen entistä enempistä kapasiteettia, nopeutta ja laadukkaampia yhteyksiä, niin kyllä me tarvitaan myös koteihin. Onko kuitujen hinnoissa paljon eroavaisuuksia ja mihin suuntaan hinnat ovat kehittyneet? Onhan niissä eroja. Mä ennemminkin aina itse käsittelen niin päin, että rakennettu liittymä, niin se maksaa kaikkialla. Rakennettiin se sitten Pohjois-Pohjanmaalla, Limingan kunnan alueella tai Lumijoella tai sitten tuolla Pohjois-Savossa jonkun kunnan alueella, niin se maksaa aina saman. Eli se on myynnillinen asia sitten, että paljonko siitä kuluttajilta sitten halutaan rahat. Niissä on isoja eroja mä en katso sitä niin tärkeänä asiana ollenkaan. Miksi vaihtoit Mokkula-liittymän valokuituun? Siksi kun valokuitu yhteytenä on laadukkaampi ja siinä on enemmän kapasiteettia ja se on häiriöttömämpi ja toimintavarma. Mitä valokuituhanke on opettanut? Kärsivällisyyttä ja pitkämielisyyttä tosi paljon. Eli tässä on pitkän tien kulkenut minäkin tämän asian piirtein. Ei pidä ensimmäisen vastoinkäymisen kohdalla antaa periksi, pitää vaan jaksaa mennä eteenpäin.